Tervetuloa taas täällä Ultimate-tiimistä ja... Tää on vlogi kuusi. Mä oon huono sanonut sitä. Joo, tää on pitkästä aikaa vlogi ja... Mun kurkku on vähän kipeä. Mä en se oikeesti. Tää on... Silleen ääni on käheä. Joo, ja siis tää on vlog kuusi, mitä... En mä osaa sanoa sitä. Toi sattuu. No siis, ootas, mitäs mun pitää sanoa? Niin. Tuo aika monen tuuli. Toista äsken tippuu oksa. Ja se oli aika pelottavaa. Mitä ihmettä? Aa joo, mä aloitin just koneella. Joo. Siis, miksi mä edes teen tätä videoa? Ai niin joo, mun piti siis ilmoittaa. Jossain parin viikon päästä ehkä se rupeaa tulemaan pelivideoita. Mä laitan ensi seuraavalle videolle kaikki pelit, mitä mä voin pelata. Joten sillä hetkellä te saatte niistä sitten kommenteissa sanoa mikä peli. No ainakin... Mä ajattelin Skate 3. Sanokaa, jos te haluatte Skate 3. Mä tiedän, että mulla on vaan yksi tila. Mä vaan sanon tää. Miksi mä sitten teen videoita? Ei oo tilaajia yhtään. Tänä on yksi. Mut siis kaikki on teistä kiinni. Mä en tee videoita ilman teitä. Mä teen tilaajia. Siis mä teen videoita, jos te tilaatte. Silleen mä teen niitä videoita. En mä tee mitään muuta. Se on tässä.